Shalom ystävät, ja olette kaikki jälleen tervetulleita tähän Raamattutuntiin, jonka yhdessä pidämme rabbi Baruch Kormanin kanssa sieltä suoraan Israelista. Tervetuloa. Meillä on tosiaan tänään tarkoitus puhua kymmenyksistä ja on kaksiosainen, jonka me aloitamme sitten tämän ensimmäisen osan tänä iltana ja sitten viikon päästä tulee sitten se seuraava osa. Mutta rukoillaan tähän alkuun ja kiitetään taivaan Isää, niin kuin me olemme aina tehneet aikaisemminkin. Ja kiitämme teitä kaikkia katselijoita, jotka seuraatte myöskin tätä kanavaa ja näitä Raamattutunteja. On erittäin iloinen ja mukava, että olette täällä mukana antamassa myöskin aiheita. Mutta kiitämme taivaan Isää tästä illasta. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että saamme tänä iltana tulla sinun kasvojesi eteen. Kiitos Herra, että saamme Herra tänäänkin ammenta sinun taivaallisesta sanomastasi ja sinun sanastasi Herra jokaisen meidän uskovan elämään. Kiitos, että se vahvistaa ja rakentaa meitä jokaista kasvattamaan meidän uskoamme. Kiitos siitä, että saamme palvella sinua Jeesuksen nimessä. Aamen. We are going to study one of the commandments of the law. Me tulemme tänään tutkimaan yhdestä niistä lain kirjoituksista. And the first question that we need to ask each of ourselves Ja ensimmäinen kysymys, mitä meidän täytyisi kysyä myöskin itseltämme tänä iltana. do we want to obey God? Haluammeko todella Jumalaa? Is our new nature, this redeemed nature, one that wants to serve God? Onko tämä uusi luomus tai tämä, kun me olemme uudesti syntyneitä, sellaisia, että me haluamme palvella elävää Jumalaa? Do we agree that God's way is the best way? Ja olemmeko me sitä mieltä, että Jumalan tie on se paras tie? Many people are confused concerning the commandments of God. Monet ovat hämmennyksissään siitä, että mitkä Jumalan käskyt ovat. Many people teach the commandments of God in the Old Testament are done away with. Ja monet ajattelevat niin, että vanha testamentti on ollutta ja mennyttä. But when you go to a local congregation, Mutta kun meet paikalliseen seurakuntaan tai kirkkoon, many times those people who say that the law of God is over niin monet heistä opettavat niin ja sanovat, että vanha testamentti on mennyttä ja Jumalan lait ovat menneitä. they will tell you that you should tithe to that local congregation. Ja he haluavat, että juuri sinä sitoutuisit heidän seurakuntaansa. Now, this word in English, tithing, represents in Hebrew 1/10, a 10%. Ja myöskin tämä niin sanotusti kymmenykset, jotka puhutaan Raamatusta, puhutaan todella kymmenyksistä. We see in the law of God that he commanded the children of Israel to give 10% to the Lord. Ja me näemme myöskin vanhasta liitosta, että siellä Jumalan käsky oli, että annetaan kymmenykset niistä, mitä on. Not to God directly, but to the purposes of God. Ei Jumalalle suoraan, mutta Jumalalle tarkoitettuja varoja. So we have to answer a question. Niin kysymyksemme tänä iltana on, If the law is done away with, jos laki on niin kuin mennyttä, then so would tithing be done away with. niin sitten myöskin ne kymmenykset olisivat menneitä. It is inconsistent to say you should tithe, but the rest of the law is no longer relevant. Ja ei ole oikeudenmukaista sanoa vain niinkään, että niin minä maksan kymmenykset enkä välitä mistään muusta.
when we look at this commandment to give 10%, Kun me katselemme tätä niin kuin käskyä antaa kymmenyksiä, we can learn a principle that helps us with all the law. me voimme oppia periaatteen niin, että me voisimme ikään kuin noudattaa kaikki lait. Paul tells us that we are not under the law, Paavalihan meille julistaa ja kirjoittaa, että me emme ole lain alla. when you hear that, how do you understand it? Kun kuulet tämän kirjoituksen ja nämä sanat, miten ymmärrät tämän? I'll tell you how Paul intended it, Minä kerron sen, mitä Paavali tarkoitti. that no longer are we under the judgment, the punishment of the law. Tarkoittaa sitä, että me emme ole niin kuin lain tuomion alla. But Paul says when we walk in the Spirit, Ja Paavali sanoi, että kun me kuljemme hengessä, we will fulfill the righteousness of the law. niin me täytämme vanhurskauden lain. This teaches us a very important principle, Tämä opettaa meille hyvin tärkeän periaatteen. one that works with all the commandments of the law. Yksi, joka toimii kaikkien lakien ylle. How do I apply the law to my life? Miten minä niin kuin otan nämä lait itselleni? I study the Word of God, Minä tutkin Jumalan sanaa. including all the commandments of the law. Myöskin niitä vanhojakin lakeja ja käskyjä. I understand that these commandments teach me about righteousness. Ja minä ymmärrän, että nämä käskyt ovat niin kuin vanhurskautta varten. I remember what Paul says in Romans chapter 7 and verse 6. Ja muistan, mitä Paavali sanoi sillä roomalaiskirjassa 7. luvussa jakeessa 6. That we serve God Että me palvelemme Jumalaa. not in the oldness of the letter, Ei niissä vanhoissa kirjoituksissa, but through the newness of the Spirit. vaan uudistuneessa hengessä. So we can look at this principle of tithing, Niin me voimme katsoa tämän periaatteen kymmenyksistä. how God commanded the children of Israel to give 10%, Miten Jumala käski siellä Israelin kansaa ja Israelin lapsiakin antamaan kymmenyksiä. and being led by the Spirit. Ja olla Jumalan pyhän hengen johdatuksessa. We fulfill the purpose of why that commandment was given. Me täytämme niitä sen tähden, että minkä takia nämä lait ovat olemassa. We trust the Spirit of God to lead us to fulfill that righteousness of every commandment. Me uskomme kaikkiin hengen johdatuksiin, että hän johdattaa meidät vanhurskauteen niin, että me ymmärrämme Jumalan lait. So let's look at what the Old Testament says concerning tithing. Katsotaanpa nyt sitten täältä, mitä vanha testamentti meille opettaa juuri kymmenyksistä. Let's begin with the book of Genesis and chapter 14. Aloitamme täältä ensimmäisen Mooseksen kirjasta ja siitä luvusta 14. This was before the law was given by Moses. Tämä oli ennen kuin laki annettiin Moosekselle. But Abraham, he walked by faith. Mutta Abraham kulki uskossa. And when we walk by faith, we will fulfill the purpose of the commandments. Ja kun me kuljemme uskossa, niin me tulemme ymmärtämään ja täyttämään näitä Jumalan lain tarkoituksia. Abraham went to war. Abraham meni sotaan. He did so to rescue his nephew Lot. Hän meni sen tähden, että hän voisi pelastaa veljenpoikansa Lootin. He didn't have a large number of soldiers. Hänellä ei ollut paljon sotilaita. He was fighting many different armies. Hän kyllä taisteli monenkin eri kokoisien armeijoita vastaan. But because he was walking in faith, Mutta koska hän kulki uskossa, God gave him victory. Jumala antoi hänelle voiton. And look at verse 19. Ja menemme täältä ensimmäinen Mooseksen kirja 14 ja jae 19. Genesis chapter 14 and verse 19. Ja
tosiaan jae 19. After this victory, Tämän voiton jälkeen Avram met someone, Abraham tapasi jonkun. this one called Melchizedek. Hänet kutsuttiin Malkkiseedeksiksi. He was a priest of God. Hän oli Jumalan pappi. He was unique, having no beginning or ending. Hän oli aivan ainutlaatuinen. Hänellä ei ollut alkua eikä loppua. He was uniquely a priest of God, Hän oli Jumalan pappi, but not a Levitical priest. mutta ei leeviläinen pappi. He was of a different background. Hän oli aivan toisenlaisesta taustasta. And we read in verse 19 Ja luemme täältä jakeesta 19. that after Melchizedek blessed Abraham, Sen jälkeen, kun Malkkiseedek oli siunannut Abrahamin, saying that Abram was blessed by the Lord Most High. ja oli siunattu Jumalan korkein. Notice what Abram did. Huomaa, mitä Abraham teki tässä. He understood that God blessed him by delivering the enemies into his hand. Hän ymmärsi, että Jumala siunasi häntä, että hän oli voitokas näitä vihollisia vastaan. And therefore Abram said, what God gives to me, I will give a tenth of all. Ja täällä sanotaan, ja hän siunasi Abraham sanoen, siunatkoon Abrahamin Jumala korkein taivaan ja maan hallitsija. Siunattu olkoon Jumala korkein. Why did Abram do this? Minkä takia Abraham teki näin? He wanted to acknowledge God's victory that he received. Hän oli se tunnustaa sen voiton, jonka Jumala oli hänelle antanut. As believers in Messiah, Uskovinakin Jeesukseen Messiaan, who identify and believe in the resurrection of Messiah from the dead, joka uskoo siihen, että Messias on noussut kuolleista. we share in Yeshua's victory. Mekin jaetaan niitä Jeesuksen voittoja. And for me, being led by the Spirit, Ja minulle, joka haluan olla Jumalan pyhän hengen johdatuksessa, I see it appropriate to give at least 10% back to the Lord. niin minäkin näen siinä niin kuin kunniana, että voisin antaa kymmenykset Jumalalle. Not because I'm under the law, Ei sen tähden, että mä olisin lain alla, but the Spirit of God teaches me to recognize God in all things. vaan sen tähden, että Jumalan henki näkee jokaisen asian. The fruit of the Spirit is generosity. Jumalan pyhän hengen armolahja ja lahja on antaa runsaasti hedelmiä. So we should tithe in order to acknowledge victory that we have from God. Niin meidän niin kuin oikeastaan hyvä olisi antaa kymmenykset, että me voisimme tunnustaa näitä Jumalan voittoja meidänkin elämässämme. Let's go to another scripture. Mennään seuraavaan raamatun kohtaan. Genesis chapter 28. Ja täällä ensimmäinen Mooseksen kirja luvusta 28. Here we're not talking about Abraham, Täältä nyt ei enää puhuta Abrahamista ja Abrahamista, but we're speaking about Yaakov. vaan puhutaan Jaakobista. Yaakov is on a journey. Jaakob on matkalla johonkin. He's going through some dangerous things in his life. Ja hän on menossa läpi hyvin vaikeita ja vaarallisia aikoja hänen elämänsä. And earlier in chapter 28, Aikaisemmin täällä luvussa 28 God gave Yaakov a vision, a dream. Jumala antoi Jaakobille unen tai oikein niin kuin näyn. Yaakov was committed to God and God's vision. Jaakob oli sitoutunut Jumalan näkyihin ja hänen tehtäviin. But he knows that there's an enemy working against the purposes of God. Jaakob tiesi myöskin, että on vastustaja, joka haluaa vastustaa Jumalan tahtoa. Look with me to chapter 28 and verse 20. Menemme täältä ensimmäinen Mooseksen kirja 28 ja jae 20.
It's not because Yaakov was under the law. Ei ollut sen tähden, että Jaakob oli lain alla, It was because he was walking in faith that he said this. vaan oli sen tähden, koska hän kulki uskossa, mitä tämä tapahtui. Verse 20. Ja 20. And Yaakov made a vow saying, Sitten Jaakob antoi lupauksen sanoen, if the God will be with me jos Jumala on minun kanssani and keep me on this way, ja varjelee minut tällä tiellä, this way which I walk upon it, varjelee tällä tiellä, jota kuljen, and give me bread to eat and clothes to wear, ja antaa minulle leipää syötäväksi ja vaatetta päälle pantavaksi. verse 21, Ja 21. and returns me in peace to the house of my father, Niin, että saan palata rauhassa isäni kotiin. then the Lord will be to me for a God, On Herra oleva minun Jumalani. and this stone which I set as a pillar shall be the house of God. Ja tämä kivi, jonka olen asettanut patsaaksi, on oleva Jumalan huone. Yaakov is agreeing with God's purpose. Jaakob oli samaa mieltä niin kuin siitä ja yhdistyi Jumalan tahtoon. His words speak about a surrender to the purpose of God. Hänen sanansa oli merkityksellisiä siinä, että hän halusi antautua Jumalan sanan alle. And he says, if God is faithful to me, Ja hän sanoi, että jos Jumala on minulle uskollinen, we know that God is always faithful. me tiedämme, että Jumala on aina uskollinen. He says, like Abraham, Hän sanoo niin kuin Abraham täällä. all which you give to me, I will give a tithe to you. Ja kaikesta, mitä minulle suot, minä annan sinulle 10. Now, what do we learn? Mitä me tästä opimme? It's appropriate to acknowledge God in giving On oikeuden mielestä, että me myöskin antamisella tunnustamme Jumalalle. Ja for the victory we have and for his faithfulness. Niistä voitosta, jota hän on meille antanut, ja siitä uskollisuudesta, jota hän antaa meille. We see both Abraham and Yaakov Me näemme tässä, että myös Abraham ja Jaakob being led to give 10% ovat johdattaneet niin, että he antoivat 10%. because our God is faithful and our God is victorious. Koska Jumala on uskollinen ja Jumala on voitokas. The Spirit speaks to me very clearly. Jumalan henki puhuu hyvinkin voimakkaasti ja suoraan. Because I have victory in Messiah, Koska minulla on voitto Messiaassa. because I am a recipient of the faithfulness of God, Koska minä otan vastaan Jumalan armon ja Jumalan totuutta. the Spirit of God commands me to be generous. Niin Jumalan henki myöskin johdattaa ja oikeastaan käskee meitä antamaan. To show a commitment to the work and the purposes of God with my finances. Että voimme olla myöskin sitoutuneita siihen meidän oman taloudellisen tilanteesta. Not because I have to, Ei sen tähden, että minun on pakko tehdä tätä. not because I'm obligated to, Ei sen tähden, että minua velvoitetaan siitä, but because I want to agree with faith. vaan sen tähden, että mä haluan yhtyä siihen oikeaan ja uskoa siihen uskoon. I want to testify of my faith with my finances. Minä haluan tunnustaa uskoni myöskin taloudellisesti. Being led by the Spirit Olla Jumalan pyhän hengen johdatuksessa leads us to obey the principles of Scripture. johdattaa meidät niin, että me tunnustamme ja otamme itseemme Jumalan sanan periaatteita. Notice God did not command Abraham or Yaakov to do this. Huomaa, ettei Jumala käske Abrahamia ja Jaakobia tekemään näin, But they were led to do so.
vaan heidät johdatettiin tekemään näin. This is how faith works in a true believer. Näin oikea usko toimii uskovissa ihmisissä. Now let's go to the book of Leviticus. Menemme 3. Mooseksen kirjaan. Leviticus and chapter 27. Ja menemme sinne lukuun 27. Now we're going to see in the Torah a commandment. Me näemme täällä Toorassa nyt oikein käsky. A commandment to give 10%. Käskyn antamaan kymmenyksiä. In the book of Genesis, this commandment didn't exist. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa me näimme, että tätä käskyä ei ollut olemassa. But now in the law of Moses, it appears. Mutta nyt Mooseksen laissa tämä tulee nyt ilmeneen. When we follow the teachings of the Apostle Paul, Kun me seuraamme apostoli Paavalinkin opetuksia. he tells us one of the purposes of the law Hän kertoo meille siellä, että yksi tarkoitus niin kuin lain kautta on. is to teach us to live by faith and not in the flesh. On se, että elämme uskossa eikä lihassa. When I study the commandments of God, Kun minä tutkin niin kuin Jumalan käskyjä, I know that I cannot please God in the flesh. minä tiedän, että minä en voi niin kuin mielistyä Jumalaa lihan kautta. And I learn from Abraham Ja mä opin Abrahamista, that I can be justified and declared righteous, not by works, but by faith. että minä voisin, että en ole vanhurskautta teon kautta, vaan uskon kautta. According to the book of Exodus, Ja kun me katsomme siellä esimerkiksi toisen Mooseksen kirjan, toisessa Mooseksen, God gave the law to Israel Jumala antoi lain israelilaisille, because they were far away from faithfulness. koska he olivat kaukana uskollisuudesta. They were in rebelliousness, He olivat kapinallisia. and God gave the law to show them that they were rebellious. Ja Jumala antoi sen tähden lain, että he ymmärtäisivät, että he ovat kapinallisia. To manifest sin in their life. Todistaakseen synnin heidän elämässään. The law still works for this purpose for a believer. Laki toimii myöskin tälläkin tapaa uskoville. When we read the commandments of God, Kun me luemme ja tutkimme esimerkiksi Jumalan käskyjä, many times those commandments will point out unrighteousness in my life. ne monesti näyttävät meidän elämässämme sitä epävanhurskautta, mitä meillä on. We're not under the law, Me emme ole lain alla, but the law still speaks truth. mutta laki kyllä puhuu totta. As Paul says, I would not know what sin was except by the law. Ja niin kuin Paavalikin sanoi, että minä en tietäisi, mikä synti on, jos en minä tutki lakia ja näen lain kautta. No one is justified by the works of the law, Kukaan ei ole vanhurskautettu lain tekojen kautta, but the law still has relevance for the believer. mutta lailla on on merkitys kuitenkin uskovillekin ihmisille. Now let's look at verse 30 of chapter 27 of Leviticus. Ja mennään tähän 3. Mooseksen kirjaan luvusta 27 ja 30 eteenpäin. We have a general commandment concerning the tithe. Ja meillä on täällä käsky koskien kymmenyksiä. And every 10th part from the earth, from the seed of the earth and from the fruit of the tree, it is to the Lord. Kaikki maan kymmenykset sekä pellon viljasta että puiden hedelmistä kuuluvat Herralle. He says that 10th part is holy to the Lord. Hän sanoi, että nämä kymmenykset ovat pyhät Jumalalle. Now, the word holy relates to purpose. Ja tämä sana pyhä on aina jonkun tarkoituksen takana. It means that from everything that God gives to us,
Se tarkoittaa sitä, että kaikista, mitä Jumala antaa meille, 10% of it, he has a special purpose for it. niin tällä kymmenyksellä on merkitys juuri hänelle ja hänen työtä varten. The question is, do you want to agree with the purposes of God? Kysymys on siinä, että haluatko sinä olla siinä Jumalan toteutuksessa mukana, Jumalan, Or reject his purposes for one of yours? Can you repeat that, sorry? Or reject his purposes for one of your own desires? Niin, että me hylkäämme monesti niin kuin hänen tahtojaan omien tarpeiden tähden. It comes down to, are you going to obey self or God? Kysymys on siitä, että haluatko todella itseäsi, vaan todella Jumalaa. Now verse 31. Jakeen 31. He speaks here about redeeming a tithe. Täällä puhutaan lunastuksesta tästä kymmenyksestä. Now we know that tithe can involve grain and fruit. Me tiedämme, että kymmenykset voi tuottaa niin kuin viljaa tai hedelmiä. It can involve animals. Se voi myöskin antaa esimerkiksi eläimiä. And therefore he says, if you want to keep something that belongs to God, Ja jos haluat jotakin, joka niin kuin kuuluisi Jumalalle, you have to pay that worth plus 20%. niin sinun pitäisi pitää sitä plus 20%. This is what verse 31 reveals. Tämä on mitä tästä jakeesta 31 sanotaan. Now look at verse 32. Menemme jakeeseen 32. For every tithe of the cattle and the flock, Kaikki kymmenykset nautakarjasta all which will pass under the rod, ja pikkukarjasta joka 10. eläin the 10th one will be holy to the Lord. ja kulkee paimenen sauvan alle ovat Herralle pyhitetty. So with animals, Ja niin myöskin eläimet. every 10th one belongs to God. Joka 10. eläimestäkin kuuluu Jumalalle. When it comes to giving that animal to the Lord, Ja kun tullaan siihen, että annetaan eläin Herralle, look at verse 33. menemme jakeeseen 33. Don't seek out the good or the bad to exchange it. Ei pidä tutkia, onko eläin hyvä vai huono, eikä sitä saa vaihtaa. He says, if you do that and want to exchange it, Ja sanotaan näin, että jos sä teet niin ja vaihdat, you have to give both the original and the exchange both to the Lord. eli jos joku kaikesta huolimatta vaihtaa sen, on myös tilalle otettu eläin pyhä, eikä sitä voi lunastaa. So here we see a general principle. Niin tässä me näemme niin kuin yleisen periaatteen. From the grain and the produce of the land and from the animals, 10% belongs to God. Eli nyt me näemme, että viljat kuuluvat Herralle kymmenykset ja myöskin eläimet kymmenykset. And what are we supposed to do with that? Ja mitä meidän täytyisi tehdä näillä? Well, now look at the book of Numbers and chapter 18. Nyt menemme 4. Mooseksen kirjaan ja sieltä luvusta 18. We see a basic truth concerning the tithe. Me näemme niin kuin periaatteellisen tai niin kuin perustuksellisen periaatteen koskien kymmenyksiä. The tithe was to support something specific. Kymmenykset olivat tarkoitettu juuri johonkin tarkoitukseen.